Joo, eli... Hätäkeskus. Olli Krenen, hyvää päivää. Päivä. Rupesin soittamaan, kun vaimo rupeaa väkivaltaiseksi. Missä osoitteessa? Tällainen kuin asema-alue ja... Asema-alue. Joo, tää on tässä... aseman vieressä. Etänä. Mikä se tien nimi on? Kun tällä ei oo tien nimeä, se on se meidän ongelma. Ei oo mitään tiedä, millä sinne posti tulee. Tänne tulee posti semmoisella osoitteella kuin asema-alue ja tänne kaupungin aseman pihalle. Vanha rautatieasema. Joo. Miten tämä vaimo rupeaa väkivaltaiseksi? No semmoinen tässä on tausta, että mä olen hakenut viikko sitten avioeroa ja nyt hän haluaa väkisellä keskustella mun kanssa. Ja kun mä en suostu keskustelemaan, niin hän tarttui mua niin kuin takapäin kurkusta kiinni ja väistämään käsivarren kanssa. Niin. Ja sulla ei oo paikkaa mihin mennä nyt sitten. No mulla on lapset täällä, mä olen sitä mieltä, että vaimo lähtee. Mä oon viikko sitten soittanut hätäkeskuksen 2 kertaa. Silloin ei ollut ihan tämmöstä, mutta oli vähän samaan suuntaan. Ja sitten sen jälkeen kun mä pääsin tuosta irti, kun mä sanoin vaimolle, että tiedätkö, että keskustellaan vielä raastumassa tätä tapausta. Ja hän sanoi näin, että jos sinusta on vielä keskustelemassa, jos sinä vielä olet keskustelemassa, että mä en rupea nyt enää en mä uskalla mennä nukkumaan. Asema-alue ja rautatieaseman läpikö ne tullaan? Niin aseman pihan läpi tullaan ja varmaan jos joku täkäläinen poliisi olisi, niin he varmaan tietää, että tässä on 3 taloa, tämä on keskimmäinen niistä. VR aikoinaan työmiehille rakennuttamia taloja. Niin ja siinä ei oo muuta taloa kuin se talo niinkö? Tai rappu? Kun ei ole, no tässä on, meillä on 4 ulko-ovea, mutta tässä on 1 porukka asuu. Joo. No katso ikkunasta, kun partio tulee siihen. Joo. Terve. Hyvä. Hyvä. Hei. Hei. Moi, mun nimi on Olli. Mä olen 38 vuotta vanha ja teen opetushommia työkseni. Mä tapasin mun vaimon mun veljen kautta ja me mentiin naimisiin aika äkkiä sen jälkeen ja aika pian sen jälkeen sitten syntyi 2 ensimmäistä lasta. 3. syntyi sitten 5 vuotta jälkeenpäin. Ja erottiin, kun tämä nuorimmainen oli 5-vuotias. Kerittiin olla naimisissa 12 vuotta. Ja alusta alkaen se elämä oli vaikeaa. Siellä oli kaikenlaisia tapauksia. Mä muistan semmoisia tilanteita, kun jonkun tämmöisen riidan jälkeen niin tämä vaimo seisoi mun selän takana ja piti veistä kädessä niin, että mä kun huomasin, niin pelkäsin, että hän aikoo käyttää sitä veistä muuhun. Ja joku muukin tämmöinen tapaus siellä oli. Yleensä ne tuli semmoisen keskusteluyrityksen jälkeen, että hän olisi halunnut keskustella milloin mistäkin asiasta. Ja niissä keskustelussa ei ollut oikein minkäänlaista järkeä. Ja mä en sitten tietenkään halunnut niihin osallistua. Sitten lopullinen, kun mä lopussa tajusin, että tästä täytyy päästä pois ja sain sen
avioeron haettua ja ilmoitin tälle vaimolle, että mä olen eron hakenut, niin sen jälkeen mä sain semmoisen jonkunlaisen rauhan niin, että mä en enää lähtenyt mukaan ollenkaan niihin riitoihin. Ja siinä oli pari tapausta ennen tätä viimeistä, jossa mä soitin hätäkeskukseen ja yritin saada poliisin tai jonkun muun viranomaisen paikalle, että jotakin saataisiin tehtyä, kun mä en pärjännyt, enkä mä tietenkään voinut mitään hänelle tehdä. Ja sitten lopputulos oli sitten tämmöinen, että kun mä en lähtenyt siihen riitaan mukaan, niin tää mun ex-vaimo sitten tarttui mua kurkusta kiinni ja koitti pakottaa mut keskustelemaan. Ja mä tietysti pääsin siitä irti ja sitten sen jälkeen hän uhkasi, että kun mä sanoin, että nyt tästä mennään varmaan käräjille tästä jutusta, kun hän kävi mun kimppuun, niin sen jälkeen hän uhkasi, että käytännössä, että hän niin kuin tappaa mut, että jos minusta on vielä käsittelemään mitään asiaa jälkeenpäin. Ja mä soitin poliisille tai hätäkeskukseen, että mä haluan tänne poliisit, että vaimo kuristi mua ja uhkasi tappaa. Ja meillä oli ne lapset siellä kuitenkin, että mä en niin kuin uskaltanut lähteäkään sieltä sitten mihinkään. Ja jo siellä hätäkeskuksessa ensimmäinen kysymys oli se, että eikö sinulla ole mitään paikkaa, mihin sä voisit mennä. Ja ihan ensimmäisenä ehdotettiin, että mun olisi pitänyt lähteä, joka tulin uhatuksi ja pahoinpidellyksi. No mä sitten sanoin, että mä en voi lähteä, että mulla on lapset täällä ja mä en uskalla mennä nukkumaan. Ja hätäkeskus laittoi sitten poliisipartion tulemaan sieltä meille ja ne poliisit tuli. Paljon myöhemmin jälkeenpäin on selvinnyt, että hätäkeskuslaitos laittoi poliisit paikalle tämmöisellä syyllä kuin, että vaimo pahalla tuulella kotona. Vaikka siinä puhelussa ihan selväksi tuli, että tämä vaimo oli kuristanut ja uhannut hengen viemisellä. Kun nämä poliisit tuli paikalle, niin tämä mun ex-vaimo oli sitten sängyssä, kun oli ilta-aika, ja hän väitti näille poliiseille, että mä olen yrittänyt mennä hänen viereen sinne sänkyyn, ja hän ei sitä halua, koska hän ei halua tulla uudestaan raskaaksi. Tämä ex-vaimo ihan suoraan väitti, että mä olisin ollut se, joka niin kuin teki jotakin. Ja koska poliisilla oli se väärä tieto sieltä hätäkeskuksesta, poliisi ei tosiasiassa tiennyt, että mistä on kysymys, niin tämä poliisit uskoi tätä mun ex-vaimoa. Ja lopputulos sitten sille illalle oli se, että nämä poliisit antoi mun jäädä kotiin, kun mä lupasin olla kiltisti ja nukkua sohvalla. Ja siihen mä sitten jouduin jäämään nukkumaan ja miettimään, että tuleeko yöllä puukko selkään vai eikö tule. Ja silloin mä en sitä vielä tajunnut, mutta että kaikki tämä touhu oli aika lailla semmoista, että hän koetti mua painostaa kaikenlaisiin asioihin. Ja niinhän se meni tässäkin, että hän yritti kääntää sen ihan päinvastaiseksi sen asian ja siinä onnistuikin. Ja jälkeenpäin mä oon sitten yrittänyt kannella ja valittaa siitäkin poliisin toiminnasta ja hätäkeskuksen toiminnasta, mutta niitä ei ole tutkittu. Ja mä en sieltä käytännössä mitään apua saanut mistään.